treeni edessä, mitä Juuso meinaa tehdä? Joo, lähdetään tästä tuohon, mikä se nousu oli? Maston nousu. Maston nousu vetää, siinä tulee semmoinen 150 metriä verttiä suunnilleen yhteen nousuun, niin vertti tonni olisi tarkoitus juosta ja semmoista kevyttä VK:ta, eli vähän siinä vähän reilusti aerobisen kynnyksen yläpuolella ja viimeisissä vedoissa sitten voidaan sinne lähestyä sinne anakynnystä. Lähdetään rentoon nousuun, mutta sitten alamäessä voi tulla sillä rennon treenistä rauhoittelua. Katsotaan, miten kulkee. Treeni tehty. Joo. Tunti 20 minsaa. Plus 20 minsaa verryttely siihen päälle. Aika semmonen. Ylämmältä vedin semmoset 160-170 sykkeellä. Vikassa nousi 175 ja alamäätkin vesti rullate. Tuossa tuli sulle 140 metriä nousua per nousu. Hyvä reeni. Mukava pitkästä aikaa vähän saada verttiä. Tuliko se tonni täyteen? Kyllä se 900 jotta vähän alle. Okei, joo. Niin, tultiin just tossa lenkiltä. Käytiin vähän hiihtelemässä pari tuntia ja sitten vedettiin semmonen vartin verran hölköttelyä siihen päälle. Tässä mulla on lenkin jälkeinen päivällinen 5 litraa kaurapuuroa seassa, parsakaalia pilkottu sekaan ja on tämmösiä liotettuja soijapalluroita, joita heitä sinne sekaan myös. Tulee parissa minuutissa ja on jotakuinkin ihan siedettävän makusta. Siinä on dinneri valmis.